Elokuun viimeisenä viikonloppuna Oulussa kokoonnuttiin hyvän asian äärelle Virpiniemen golfkentälle. Tuttujen kiekkoilijoiden vauhtiin laittama hyväntekeväisyystapahtuma näki päivän valonsa viime vuosikymmenen puolivälissä. Tämä on kuudes vuosi nyt, kun järjestän charity golfia. Ja tosiaan 6 vuotta sitten Jokisen Jussin kanssa päätettiin, että olisi kiva saada Ouluun myös tällainen tapahtuma. Ja Suomessa Selänteen Teemulla on ollut jo pitkään ja Kimmo Timosella Kuopiossa, niin haluttiin myös tänne Ouluun vähän vastaavanlainen tapahtuma. Ja tämä on ollut kyllä hauska meille, että saadaan pyytää kutsuvieraita ja sitten kuitenkin tehdään rahaa hyvän tekoäisyyteen. Niin tämä on ollut kyllä kiva viikonloppu jo vuosia. Piispasen Kimmo oli sitten siinä meillä ekan vuoden vetäjänä, saatiin homma liikkeelle ja nyt tuossa on ollut Soukan Sakari ollut viimeiset 5 vuotta nyt mukana ja kyllä tästä on tullut meille molemmille ja sitten ollaan saatu Aho Sebastian ja Donskoi Joonas ja Nutivaran Markus mukaan, niin kyllä tästä on tullut tosi tärkeä meille ja että kyllä tämä yhteisöllisyys ja tämmöinen, että on kumminkin varsinkin nyt kun on vaikeat ajat, niin musta tämmöiset on elintärkeitä. Täällä on paljon, meillä on hyvää porukkaa, paljon hyviä tukijoita ja kumppaneita, ketä haluaa yhdessä tehdä hyvää ja tämä on ollut tosi semmoinen lämmin ja kiva päivä aina. Järjestystahon nuoremmat jäsenet ovat liittyneet remmiin hyvillä mielin. Nutivaara ja Donskon kanssa silloin mietittiin, kun aloitettiin omaa NHL-uraa ja tuli ajatuksena, että olisi kiva tehdä jotain hyvän tekeväisyyttä ja mietittiin myös omaa jonkunnäköistä tapahtumaa, mutta sitten tuli ajatus, että jos Jysa ja Peksi meidät tähän ottaa jo valmiiseen konseptiin, niin ja jätket oli mielissä, että tehdään tästä isompi tapahtuma ja parempi, että saa enemmän rahaa sitten kerättyä tuohon hyvän tekeväispottiin. Ja sillä tiellä ollaan nyt, onko tämä 3. vai 4. vuosi, kun ollaan tuossa tällä porukalla. Ja joka vuosi ollaan pystytty pikkusen tekee isommia paremmin ja toivottavasti vielä jatkuu vuosien päähän. No niitä yhtiä isoja juttuja, mitä pystyy tekemään, kun omalle paikkakunnalle ja lapsille ja tämmöisille, että nämä on niin hienoja juttuja, että en mä tiedä, tämä on vaan niin hieno juttu, että sitä odottaa koko kesää ja valmistautua ja toivottavasti kaikki menee hyvin ja saadaan paljon tuottoa ja totta kai lasten tapahtuma on. Henkilökohtaisesti mulla ainakin ykkös juttu tälle päivälle. Hyväntekeväisyyspotti koostuu useista virroista. Golfkilpailun osallistumismaksut ja yhteistyökumppanuudet tuovat osansa, mutta suuri osa rahoista kerätään illan K-kohdasta, huutokaupasta, jossa oli tälläkin kertaa myynnissä tukku NHL-pelaajien pelipaitoja sekä esimerkiksi Pekka Rinteen urallaan käyttämä maski. Tapahtuma oli menestys. Kaikkiaan hyväntekeväisyyteen kerättiin tapahtuman ennätyssumma, lähes 102 000 euroa. Varat ohjataan HPRY:lle vähävaraisten perheiden harrastusmahdollisuuksien tukemiseksi. Tarkoitus tästä tulisi toivottavasti elinikäinen perinne, että nyt ollaan saatu Peksin kanssa, ei enää pelata, niin meitä ei varmaan hirveästi kukaan jaksa enää kohta tulla tänne kattoa, että onneksi osattiin rekrytoida tuosta noita nuorempia jätkiä mukaan. Ja mun mielestä se on niin kuin jatkossakin tarkoitus, että aina täältä Oulusta tulee jätkiä NHL ja siellä alkaa pelaamaan, niin meillä on niin kuin ovet auki, jos haluaa tulla tähän mukaan ja kumminkin yhdessä tehdä ja mitä isommalla porukalla on hyviä jätkiä, kellä on sydän kohdallaan, niin otetaan varmasti mukaan tähän ja toivottavasti saadaan tehtyä tästä pitkä perin. Päästään tekemään vähän hyvää ja tällä on joku isompikin tarkoitus, niin tämä on ollut loistava viikonloppu kyllä.